No niin, eli kello on 2:45. Kirppu on takapenkillä. Ja me ollaan menossa mun äidin luo kattoo hevosia. Elikkä moni teistä ei varmaan tiedä, että mä oon harrastanut hevosia ja ratsastusta ihan koko elämäni ajan, että ensimmäistä kertaa 2-vuotiaana olin hevosen selässä ja ostettiin sitten ihan oma hevonen. Semmonen ihana arabi, joka nyt on jo tosi vanha, yhtä vanha kuin minä. Eli 24-vuotias, vanha mamma jo, mutta silti ihan yhtä ihana edelleenkin. Ja mä halusin vastata nyt vähän teidän noihin kommentteihin, mitä on tullut. Et voisitte oikeasti miettiä vähän, mitä te kommentoitte tohon mun YouTube-kanavaan, että blogin puolella ei oo tullut yhtä paljon skeidaa kuin mitä tänne tuben puolelle on tullut. Et eikö teillä oikeasti oo minkäänlaisia käytöstapoja? Välillä vois vähän miettiä ennen kuin kommentoi, että siihen mä oon ihan tottunut, että kaikki on väärin. Mä teen kaiken väärällä tavalla. Sehän on ihanaa, että ei tarvitse sitten pyytää apua tai neuvoja esimerkiksi neuvolasta tai lääkäreiltä. Että kommenttikentän Pirkko tossa neuvoo kyllä niin paljon, että mitäpäs tuosta. Sitten on muutenkin tullut tosi paljon kysymyksiä tuosta Kirpun nimestä. Niin ei, Kirpun oikea nimi ei oo Kirppu. Kutsuttiin Kirpuksi silloin raskausaikana heti alusta, kun ei tiedetty, että tuleeko tyttö vai poika. Ja me päätettiin Kirpun oikeasta nimestä vasta ihan, kun Kirppu oli ehkä 3 kuukautta vanha, niin vasta silloin lyötiin nimi ihan lukkoon. Mulla oli jotenkin niin vaikeeta valita sitten nimeä Kirpulle, mutta edelleenkin käytetään Kirppua aika usein. Mut oikea nimi on siis Isabel ja kutsutaan sitten Belleksi. Tai se on niinku ideana, että kutsutaan Belleksi, mutta aika usein niin kutsutaan Kirpuksi. Se on vaan jotenkin niinku jäänyt aivoon niin pahasti, että sen takia siitä on niinku tosi vaikea luopua. Mä oon ihmisenä tosi introvertti, vaikka mä oon saanut niin paljon kommentteja, että teidän mielestä mä vaikutan niin virteeltä ja puheliaalta ja moni on varmaan saanut sellaisen kuvan musta, että mä olisin tosi puhelias tai tosi sosiaalinen, mutta oikeesti mä en oo oikeassa elämässä. Mä oikeesti vihaan paikkoja, missä on paljon ihmisiä. Mä osaan kyllä puhua, mut ihmisten kanssa ketä mä jo tunnen. Ja mulla ei oo paljon kavereita. Mulla on ehkä 3-4 sellaista, jotka on tosi läheisiä mulle, kenen kanssa mä juttelen ihan niinku päivittäin. Ja niitten kanssa sitten hengailen. Et mulla ei oo sellaisia mukakavereita. Mä haluun mun lähelleni pelkästään ihmisiä, kehen mä pystyn luottaa ihan 100%. Mua harmittaa oikeesti. Tänään on ollut tosi hieno sää ja mä oon vaan istunut sisällä koko päivän. Sen takia me mennään nyt vähän ulkoilee Kirpun kanssa. Mulla oli niin paljon duunijuttuja tossa aamupäivällä. Piti vastata sähköposteihin ja tollasta, niin me ei olla hirveästi nautittu tästä päivästä vielä. Ja muutenkin ei olla nautittu tästä kesästä ollenkaan, koska ei ole ollut
ei ole ollut kesää, vaan tullut vettä koko ajan. Tää on tää Suomen kesä. Suomen kesästä puheen ollen, niin joku oli kysynyt, että minkä maalainen mä oon. Niin mä oon ihan suomalainen siis, suomen ruotsalainen kyllä, mutta ihan suomalainen, I'm not mixed. Ja joku oli kans kysynyt, että missä maassa mä asun. Niin me asutaan ihan Suomessa. Me asutaan Porvoossa. Ja mä osaan siis puhua suomea, mun mieskin osaa puhua suomea, Kirppu tulee osaamaan. Sitten kun rupeaa puhumaan, niin tulee kyllä puhumaan suomea myös, mutta me siis puhutaan Kirpulle pääosin ruotsia, että äidinkieli on ruotsi. Mun äiti asuu myös maalla, niin kuin mekin asutaan maalla, mutta toisella puolella Porvoota, että meillä on vaan semmonen joki siinä meidän vieressä. Meillä ei ole merinäköalaa, mutta heillä on merinäköalaa. Jossain tulevaisuudessa niin haluaisin rakentaa tänne kesämökin. You go crazy. I ain't ambitious. It's nothing holding me back. Kirppu nukkuu vielä tyytyväisenä takapenkillä. Mutta herää varmaan ihan kohta, kun ollaan perillä ja mennään kattoo hevosia. Eli meillä on siis kolme heppaa. Meillä on tää mun ja mun äidin hevonen, eli vanha mamma, joka on arabi. Ja sit meillä on kans 2 sellaista Shetlandin ponia. Eli siinä on sitten Kirpulle oma heppa. Et on kyllä varmaan sitten jo 1-vuotiaana ollut hevosen selässä, koska minä olen heppatyttö ja Kirpun molemmat kummitädit on myös heppatyttöjä, että hyvässä seurassa tulee olemaan. No niin, me ollaan nytten perillä. Elikkä kiitos, että jaksoitte jutella mun kanssa. Nähdään taas!